Tämänkertainen M-radio on sitten mielenkiintoinen jälleen kerran. Ja olisi tämmöinen podilegenda, Don Juhani Herranen olisi tämän päivän vieraana. Ja mitäs kuuluu Jussille tällä hetkellä? Ihan tällä hetkellä kuuluu älyttömän hyvää. Ollaista hyvää. Hyvä, hyvä. No voisiko kysyä näin, että nyt kun sulla tuosta urasta kuitenkin aika pitkä aika sitten, sillä kun susta on niin viimeksi kuulunut mitään, niin onko huippu-urheilujen jälkeistä elämä? On monenlaista elämää, mutta niin, se oikeasti on totta, että kun puhutaan näistä urheilijoista, että on mennyt huonosti ja hyvin ja toisilla menee niin vähän vieläkin huonommin, niin siihen on mahdollisuus. No sulla nyt ei kuitenkaan ainakaan kattelee näin, ja tuossa aina kun välillä ollaan nähtykin, niin ei sinulla ainakaan huonosti mene. Tiedän monia, joilla menee aika paljon huonomminkin. No ei, mä en sitä tarkoittanut vaan sillä tavalla, että mulla menisi huonosti, mutta on sen kokenut sen, että kun lopettaa jonkun hyvinkin tärkeän asian itselle, se niin kuin häipyy siitä elämästä, niin ei se niin pieni aukko ole, etteikö siihen voisi kompastuakin. Joo, kyllä sinä varmaan heikompi ihminen voi kompastua, ja onhan niitä valitettavia esimerkkejä on tuolla olemassa. On, mutta sitten taas niin kuin mullakin, niin kyllä se vaan niin kuin pakko on taas aloittaa reenaamaan ja palaamaan tähän kuntoiluelämään, kun se tuo ikää painaa perään. No, kuin myös itsellänikin, mutta tästä palataan tuohon, kun sillä varmaan on tässä paljon semmoisia kuuntelijoita, jotka joille ei nimi varmaan sano yhtään mitään, mutta sulla on, jos nykyaikana, kun menee tuonne nettiin ja sieltä vähän katsoo Juhani Herrasen laittaa hakusanaksi, niin voin sanoa, että löytyy. Mulla tässä on sun tämmönen, voisiko sanoa tämmönen, tätä ei voi sanoa lyhyeksi tätä listaa, mutta tämä on aika vaikuttava tämä, alkaa vuodesta 82. Ja loppuu tuonne vuoteen, tämä aikajana loppuu tuonne vuoteen 2001. Ja siihen osuu aika paljon kilpailuja ja menestystäkin on tullut. Ja jopa semmoista menestystä, että edustus tuolla Mr. Olympiassa, jota ei mun ymmärtääkseni ole kuin kahdella suomalaisella kautta aikoja. Sinä on toinen näistä. Kyllä se totta on, että ei sinne. Oh, kun Jorma Räty ja minä kömmitty sille lavalle, mutta no, en tiedä, on hyvää tuuria. Kyllä siihen varmaan tarvitaan muutenkin kuin pelkästään tuuria. Että kyllähän tämä listakin näyttää jo sen, että niin kuin sanoo, että paljon on semmoisia, joille ei nimi sano mitään, mutta jos ja kun kiinnostaa, niin käykää ihmeessä katsomassa. On siellä niin vaikuttava määrä näitä on M-edustusta ja on Pohjois-Suomen mestaria ja Suomen mestaruuksia. Montako sulla itse asiassa on Suomen mestaruuksia? No mulla on normaaleja. No oikeastaan mä voisin kertoa, että on nuorten Suomen mestaruus, on miesten Suomen mestaruus 70-kympissä ja 80-kympissä on 2 kertaa voittanut Suomen mestaruuden. Ja sitten mä voitin nämä niinku ammattilaiskisat, että kaikki oli ammattilaiskisoihin menossa, että vaan niinku 5 Suomen mestaruutta. Joo, ja se ammattilaiskisojen voittaminen onkin jo haaste, kun muistan silloin taannoin, että sinä kuitenkaan sillä oli niin sanottuja isoja kiukkoja vastassa, mutta niin sinä vaan silti voitit. Ja ehkä se varmaan sulla on ollut se esiintyminenkin aika lailla aina semmoista suvereenia verrattuna muihin, että vai pitääkö paikkaansa? Mikä äänessä on se sun vahvuus ollut silloin kilpailuaikana? No se, että minä vastaan, että olen hyvä esiintynyt. No tietenkin voin sillä lailla sanoa, että pienistäkin lihaksista saan suuremman näköiset, kun osaa esittää ne paremmin. Ja tietenkin se, että on sun tuo fysiikka ollut kuitenkin, niin se on ollut aina jäätävää, että se on se tiukkuus ja se on sitten ollut aina, että se nyt on koskaan ollut huonossa kunnossa. Se, mitä minä ainakin olen nähnyt, joskus muistan nuorena poikana lehtiä ynnä muuta selailu, niin aina vaan se
fysiikka oli sulla niinku huippukuntoinen niin sanotusti, että ihan verrattuna tuonne noihin maailmalla olevinkin kavereihin? No se pyrkii joka kisassa, että olisin parempi kuin edellisissä. Ja sitten semmoinenkin kysymys tietenkin itselläkin mietityttää, mistä tuo alun perin tuo Don-nimi on tullut, tämä Don Juhani Herranen, niin mistä se on tullut? Eiköhän me keksitty sen joskus tuolla kuntosalissa saunassa. Oli näitä ideoita, että jollakin joku tämmöinen niin kuin, imitsi pitäisi luoda sille kaverille, että ei ole pelkkät uikkarit jalassa, vaan niin kuin podari, vaan puettiin tuommoinen puku päälle ja revittiin hihaa pois ja pantiin hattu päähän ja siinä näytettiin hauista. Ja, niin siitä tuli semmoinen niin kuin tavallaan pehmeämpi, mutta yhtä kova luukki kuin että olisi koko ajan. Ei välttämättä kaikki ihmiset halua seinälle laittaa pikkuhuusustilassa olevaa miestä. No ei välttämättä, mutta se oli vähän semmoinen kummisetä tyyli oli ilmeisesti niin, silloin. Se oli silloin vähän semmoinen aika, eiköhän ne kummisetä pyörinyt siihen aikaan TV:ssä peräkkäin. No sitten sulla on pari veljestäkin, jotka on kans entisiä kilpailijoita, Jouni ja sitten on Jouko. Miten sen verran kysäisen noin sivukysymyksiä, että vieläkö ne reenailee ja vai eleleekö ne sillä lailla seesteistä elämää? Tai onko niillä niin sanotusti urheilun jälkeistä tai huippu-urheilun jälkeistä elämää vai? Ja kyllä ne harjoittelee ja Jouko on tuommoisessa porstaritehtävissä ja sitten tämmöisessä nuoriso... mikä se nyt on tämmöinen... Nuoriso-ohjaaja joskus? Ei se ohjaaja, kun se on... Ootapa nyt... Se on tämmöinen nuorisokoti, missä se on niin valvojana ja tämmöisenä, niin se, kyllä se joutuu vähän siihen kuntuansa pitää yllä. Ja Jounihan sitten, sillä on terveysliikuntakeskusketju, että sehän on siellä keulakuvana, että pakko se nyt joltakin näyttääkin, saa ainoastaan puhua mukavia. Tietysti täytyy olla, että katuuskottavuutta saa, jos jotain vastaavaa edustaa, niin täytyy tietysti näyttääkin siltä, että tekeekin jotakin sen eteen. Hankalaa on todistella, että kyllä tämä kannattaa, jos sitä näyttää sitten enemmänkin, että rasvaprosentti on lähellä 30 ja niin. Verenpaineet on jossain muualla kuin missä ne pitäisi olla. Ja terveyskin ehkä voi olla ehkä ehtoon puolella. Mutta hei, no mitäs nyt tällä hetkellä, niin onko sulla treenijuttuja olemassa, treenailetko itse vielä aktiivisesti ja vai onko jotain projekteja menossa tai tulossa tai jne? No mä pitkään tuossa, mä elin niinku tavan ihmiset, että kyllä se aika rankkaa on, että ei kovin terveellistä se ruokavalio ja olut ja muukin kaikki maista, niin sitten vähän rupesi jo tässä iässä tuntuu, että nyt pitäisi pikkusen kirrata ja mä ajattelin, että kokeillaanpa ja nyt mä oon tässä vähän harjoitellut enempi ja käynyt vähän sauvakävelyn hommissakin, vaikka ei tarkoita sitä kaalimato.com, vaan ihan oikeasti. Ja tarkoitus olisi niin kuin kiskasta tämä roppa semmoiseen kuntoon, että vaimo ei ainakaan sano silloin, kun Dressmanin bokseri mainos tulee, että mene pois TV:stä. Niin, että pystyy aina... Ehkä voisiko sanoa niin, että vähän niin kuin näyttäisit taas nuoremmille, että miten vanhasta ukosta saahan taas semmoinen niin sanotusti nuori äijä esille, ainakin kropan puolesta, jos ei muuta. No tietenkin se on aina mahtava nuorille näyttää, mutta minulla on oikeastaan tarkoitus, että nämä mun ikäiset tyypit, niin päästäisiin vähän semmoiseen niin kuin trendiin, että ei se ole pakko 50-vuotiaana vielä luovuttaa. No joo, se on kyllä totta. Että itsekin tässä, kun ei nyt voi sanoa, että lähellä vielä sitä on, mutta lähestymään päin on sitä ikään, niin kyllä semmoiset asiat kiinnostaa kovasti. Niin, en mä tiedä, onko tämä nyt sitä 50 villitystä sitten? No, se ei ainakaan kuulosta huonolta villitykseltä se, että yleensä se 50 villitys keskittyy ehkä tuonne ravintola-elämään sitten enemmän. Että jos se keskittyy tuonne salin puolelle niin, tai johonkin liikunta-aktiviteetteihin, niin silloin ehkä ollaan oikealla jäljellä. Niin, ja sitten mulla on kuitenkin
pari lastenlastakin mitään, kun jaksaa niidenkin kanssa pelata, niin kyllä mä oon oikealla jäljellä omasta mielestä. Mitäs sitten, onko sulla jonkunnäköisiä tulevaisuuden juttuja, projekteja sitten tulossa muuta kuin tämä nyt tämä sun itsesi kuntoon pistäminen ja ehkä sitten näyttää mallia omaa ikäisille, niin onko jotain tulossa vai tietenkään sun ei pakko sanoa, että onko tulossa mitään, mutta palauta nyt sen verran, että vaikka sanot, että on tulossa, mutta et halua kertoa, että kerro nyt omiin sanoin, onko sulla jotain juttuja tulossa? En mä tiedä, se on vähän semmoinen homma, että sehän saattaa pokarata käsistä ja mistä sitä tietää sitten vaikka jossain veteraanikisoissa nähdessä. No sitä mielenkiinnolla oikein jään odottamaan niin sanotusti, että kyllä tällä hetkellä kun katson isäntää tässä, niin voin sanoa, että erittäin terveen näköisessä kunnossa olet. Kiitos. Ole hyvä. Mutta tässäpä oli haastattelu podilegenda Don Juhani Herrasesta. Minäpä kiitän ja kumarran nöyrästi legendaa ja ehkä palataan tässä kesän kautta syksyn aikana, kun sulla tämä oma kuntoon projekti menee eteenpäin, niin katsotaan tähän pehkeä semmoinen pieni tsekkaus, että missä ollaan menossa. Joo, vertaillaan salilla. No ei me siihen ole, minä kuitenkin häviän, se on varma. Mutta ehkä katsotaan sitten, ehkä voidaan me ehkä vertaillakin, mutta vertaillaan sillä eri aikana. Selvä. Mutta M-Radio kiittää ja kuittaa ja ollaanpa kuulolla.